Olen yrittäjä Mika Juvonen Biokymppi Oy:stä. Me käsitellään Kiteen laitoksessa biojätteitä ja lietteitä. Tehdään niistä sähköä ja lämpöä ja sitten orgaanisia lannoitteita myös luomutuotantoa. Kiinteässä nestemäisessä muodossa ja tulevaisuudessa toivottavasti myös rakena ja konsentraattina. Meillä on alusta saakka ollut tavoitteena, että me voitaisiin jollakin teknistaloudellisella menetelmällä saada tästä meidän nestemäisestä jakeesta tiiviimpää, mutta valitettavasti siihen ei ole tekniikka ja talous ollut sitten samassa lauseessa. Ja 2 vuotta tätä on sitten hanketta valmisteltu ja nyt tämä hallituksen kärkiohjelmarahoitus tuli meille kuin tilauksesta siihen, että tällä saatiin tämä asia sitten liikkeelle ja toivottavasti myös sitten aikanaan massatuotantoa saakka. Me ollaan ravinnekierrätyksen kokeiluhankkeesta saatu tähän rahoitusta tämän konsentraatilaitteiston kehittämiseen ja tuotteistamiseen ja kokeiluihin myös peltoviljelyssä ja puutarhaviljelyssä. Ja tämä rahoitus mahdollisti sen, että me uskallettiin yleensä lähteä tätä tekemään. Ilman tämän tyyppistä rahoitusta taisi olla täysin mahdoton. Tämän tyyppisellä hankkeella on käyttöä maailmalla eritoten Venäjällä ja myös Keski-Euroopassa, koska lietelanta koetaan monessa paikassa ongelmaksi. Tahtoo olla, että karjatilat ja viljaviljelytilat ja yleensä kasviviljelytilat ne ei ole sitten samalla alueella. Ja veden kuljettaminen, mitä lietelannassa on kuitenkin valitettavasti suurin osa, niin se vaan maksaa. Mä oon Otto Summala ja oon Biokympin edustajana ollut projektissa, kun ollaan asennettu tänne biokaasulaitokselle lannoitteiden konsentrointilaitteistot. Pääpiirteissä laitteiden idea on poistaa vettä mädätysjäännöksestä. Tuo laitteiden toiminta menee niin, että ensimmäisenä on esisuodatuslaitteisto. Seuraava vaihe tuossa prosessissa on ultrasuodatus, joka käytännössä vaan suodattaa myöskin hienompaan muotoon tätä mädätysjäännöstä tai rejektivettä. Suodatuksesta läpimenevä neste päätyy käänteisosmoosille. Meillä on 2 käänteisosmoosia tuossa peräkkäin. Ensimmäinen poistaa tuosta ultrasuodatetusta nesteestä vettä noin 75-80%. Ja se, mikä taas ei mene puhtaan veden puolelle, vaan pakotetaan paineella eri puolelle kalvoa, niin on konsentraattia, jota voidaan käyttää sitten lannoitteena. Eli käytännössä se on hyvin samantapaista kuin tuo lannoitetta, mitä rejektivesi, mitä meillä on ennenkin tuotettu, mutta siitä on poistettu vettä niin paljon, että kuljettaminen on paljon tehokkaampaa. Tuohon laitteistoihin on tulossa vielä yksi osa, eli struviittisaostuslaitteisto, millä saataisiin vielä tästä nesteestä erotettua semmoista jauhetta. Ja siitä voidaan tehdä esimerkiksi pellettejä sitten. Tässä vaiheessa projektia me ollaan tehty ensimmäiset konsentraatit, muutama 10 kuutioa. Ja sillä on tehty peltoviljelykokeita Turirehunurmella. Ja nyt tämän tulevan loppukesän aikana ja syksyn aikana sitten tehdään kokeita puutarhoilla, kurkunviljelyssä ja myös tullaan testaamaan tätä myös mansikalla. Luomumansikalla ja tavoitteena pitkällä aikavälillä, että tämä jää meille massatuotantoa ja käyttäjinä meillä on peltoviljelyn lisäksi sitten luomumansikan viljelijät ja luomukurkun tuottajat.